Woohoo! Hellurei kaikille katsojille ja tervetuloa unboxauksen ihmeellisen maailmaan. Tämä on siis Video Unboxer Season 3, 41 jaksoko tämä on sitten. Että paljon on ollut jaksojakin jo tässä seasonissa takana. Ja jos te oikein mietitte, että mikä helvetti tämä seasonin tarkoitus on, niin tavallaan mä jaoin ne sillain niin kuin näiden paketti, näiden laatikko hakujen perusteella, eli tää on siis kolmas laatikko satsi, mitä mä hain. Oon mä sen aikaisemminkin kertonut näissä joskus aluissa, mutta kerrotaan se nyt uudestaan, jos ette muista tai satuitte missaamaan sen jakson. Joo. Ja neljättä pakettisatsia ei ole tulossa, koska niin kun, kuten näette, tää mun satanan kämppä on aivan täynnä videoita, että tälle hommalle täytyy tulla loppu. Joo. Mutta hei, te katselette siis Video Unboxeria, ettekä live-lähetystä tänä lauantaina. Elikkä tämähän on nyt siis niinku kuun viimeinen lauantai. Mutta meikäläinen on tällä hetkellä tuolla Trash Video filmin Bring Me the Blood of the Werewolf kuvauksissa. Meillä on siis tänään lauantaina ja sunnuntaina on kuvaukset tuolla. Ollaan vähän on location tämmöisessä linnapaikassa kuvaamassa jännittävää lopputaistelua. Enkä sitten, kun olisin mä varmaan viideksi ehkä kerjennyt tänne tekee liveä, mutta en mä nyt jaksanut ottaa ihan näin paljon hommaa niin kuin samalle päivälle. Ymmärrätte varmaan kyllä, että se on vähän too much. Joten te saatte unboxerin tänä lauantaina. Ja ehkä sitten seuraavana lauantaina saatte live-lähetyksen. Siinä on tulossa hienoa science fictionia siinä livenä sitten. Okei. Vähän liikaa höpötystä. Mennäänpä mail calliin. Tai siis ei tää oikeastaan mail call, vaan random call. Eli aloitetaanpa tästä T-Rex etsivistä parhain. Ja oikea nimi on Theodore Rex. Eli tämmönen hyvin kummallinen lastenelokuva 90-luvun puolivälistä. Hienona Scanboxin myyntikasettina. Karmeeta paskaa, aivan varmasti hirveitä paskaa. Jossain mielehäiriössä mä tartuin tähän kasettiin tuolla Tampereen viiden tähden leffa Divarissa, koska tää oli siinä hollilla oli jo parikin kertaa. Sitten mä jotenkin hämärästi muistan, että joo, toi nostalgiakritik on joskus puhunut tästä. Ja tartuin sitten kasettiin ja katselin tää nostalgiakritikin videon siitä sitten ja totesin, että tää on kyllä, sitä videokatsollessa, niin totesin, että tää on kyllä semmoista paskafilmiä, mitä varmasti en tuu ikinä kyllä kattoo. En mä pysty kattoon tämmöstä ihan hirveätä paskaa, mutta siinä se nyt on kuitenkin. Whoopi Goldberg näyttelee tämmösen animatronics-dinosauruksen kanssa, että varmasti niinku uskomatonta roskaa, mikä vaan pitää nähdä uskoakseen. Joo, mutta semmonen. Mahtava löytö, ui. Ja sitten mulla on tämmönen Death Ride to Osaka, kuolemankyyti Osakaan, kiellettyolle 18-vuotiailta. Ja Kannon tuotanto, oho, Kannon International. Jonathan Kaplanin ohjaama, Jennifer Jason Leigh näyttelee tässä, eli joo, en tiedä tästä sen kummemmin mitään. Tää oli semmonen kasetti, mikä mulla on ollut kellarissa vaikka kuinka kauan. Nyt sitten mä kävin hakeen sieltä vähän lisää. Ja tää nyt sattuu olemaan siellä sitten tässä hollilla. Että tätä mä en ole vielä edes kaapannut, joten kaapataan nytten kuolemankyyti Osakaan sitten talteen. Kyllähän Kannon International logo povaa hyvää ja tää on pakostikin oltava Jennifer Jason Leigh. Ensimmäisiä filmejä kyllä. Ainakin ensimmäisten joukossa kyllä, jos ei ensimmäinen. Se on menolippu helvettiin. Valkoisten tyttöjen unelmat seikkailurikkaassa luksuselämässä ovat lumoavassa Kaukoaasiassa muuttuvat karmivaksi todellisuudessa arkipäivän koittaessa. Kuoleman kyyti Osakaan perustuu Los Angelesin poliisin arkistoissa saatuihin tosiseikkoihin aikamme suurimittaisesta valkoisesta orjakaupasta. Elokuvamme on karmiva tarina tytöstä, joka uskoo viattoman tuntuisen lehti-ilmoitukseen upeasta ja helposta työpaikasta ja joutuu seksuaalisten perversioiden helvettiin. Kuulostaa ihan lupaavalta. Joo. Okei, semmonen löytö. Ja sitten hei kans aika hyvä löytö tääkin, että siis Punainen vaate-niminen Esseltä videon julkaisu. Tää on siis
koko ajan, koko tämän ajan on ollut mun kellari komerossa, siellä niinku laatikoiden joukossa. Siis tää punainen vaate nimi on niin hämännyt mua, että mä en oo yhtään huomannut, että me aloitetaan Tobe Hooperin elokuva I'm Dangerous Tonight. Elikkä jonkin sortin, onkohan tää joku tota noin niin vampyyri tai joku semmonen. Sitä on kantanut astreekki intiaani ylipappi uhratessaan ihmisiä heimon pyhissä rituaaleissa. Se, joka pukee vaatteen päällensä, joutuu intiaanin kirjoksen alaiseksi. Kangas vahvistaa ja tuo esiin kantajansa sisällä olevan pahan. Kuulostaa oikein mielenkiintoiselta. Eli tämmönen niinku kirottu mekko, jota kun pistää päälle, niin siis susta muuttuu evil yliluonnollisille voimin. Ja Tobe Hooperin ohjaus, joten automaattisesti se pistää se kyllä niin kuin mielenkiintoisten elokuvien joukkoon vuodelta 90. Kielletty 16-vuotiaalta. Joo, voi olla toki helvetimmoista paskaa, mutta siis ei todellakaan niin kuin ole semmoinen ihan yleisin nauha. Varsinkin niin kuin ihan hieno kansihan tässä on ja Tobe Hooper kyllä takaa tämän. Mutta tosiaan niin tämä on koko ajan ollut hyllyssä, varmaan niin kuin just tälläin päin, punainen vaate, manaat, joku vitu, ihan vitun kämänen, joku romanttinen komedia tai joku draama-elokuva. Vittu, mä en vittis niin kuin vilkaista sen kantta, mutta niin kuin, hei, come on, toisin kävi. Nyt vilkasin ja olen iloinen siitä asiasta. Kaappaukseen menee siis sekin. On siellä varmaan jotain muitakin kellarissa vielä herkkuja, ne pitää vaan käydä löytämässä. Sitten aletaan itse laatikkoa tonkimaan tappajan jäljillä. Tämä murhaaja oli totta. Elikkä tämä on joku tämmönen TV-minisarja tai TV-elokuva. Ja tässä on John Wayne Gacyä, niin kuin nämä kytät etsii siinä sitten. Että niin kysymyksessä varmaan on ihan mukiin menevä sarjamurha ja thrilleri sitten, ja pääosassa näköjään on Brian Dennehy ja jotain muita tyyppejä, ketä mä en tunne. Tää vähän nyt, tää ikäraja vie niin vähän niinku mielenkiintoa pois tämmöseltä elokuvalta, jossa on 12 ikärajalla, niin ei siinä silloin kyllä kauheasti varmaan on mitään ainakaan gorehoundeille kyllä tarjottavaa. Ja pituus 3 tuntia 2 minuuttia viittaa just siihen, että tää on niinku joku minisarja, eli kaksijaksonen ja TV-elokuva tai sitten TV-elokuva vaan, joo. Mutta näitähän löytyy kyllä tusinoittain kyllä niinku löytyi videovuokraamojen hyllystä siinä 80-90-luvun taitteissa, joten enpä nyt kyllä pidä minä. Ja pahuuden voimat, hei, mä oon varmaan niinku 10 kertaa jo tässä Video Unboxer-sarjassa esitellyt tämän elokuvan pahuuden voimat. Mä oon vissiin myynytkin näitä jo 2, mutta aina löytyy lisää unholia. Jostain syystä nämä laatikot nyt sitten on pitänyt sisällään kauhean määrän unholia. Ja siis mulla saattaa ollakin jo pari ylimääräistä. Eli siis niin kuin jos joku haluaa the unholia, niin pistäkää mulle viestiä, koska täältä pesee kyllä. No worries. Sitten mulla on joku tämmönen pahan yön sadu. Tää on helvetin yleinen kasetti, oli joskus ennen, ja mä en varmaan ikinä ottanut tätä niin kuin edes niin kuin silloin 90-luvulla Tampereen elokuva-aitasta, koska niin kuin, tää on Castle-video, ja niin saattaa olla hyvinkin leikattu, koska K16, mutta siis en tiedä, siis Freaky Fairy Tales lukee tässä kannessa, mutta niin kuin, tässä oli joku eri nimi, oli mun mielestä, mikä löytyy IMDb:stä, mä en nyt muista sitä. Mutta kyseessä on siis joku ilmeisesti episodielokuva, ja ainakin tästä kuvasta, vittu näkyy sitä mitä, tästä kuvasta voi päätellä, että tässä on ihan passelit tehosteet. Ja pituuskaan ei ollut kuin joku varmaan 80 minuuttia. Tässä lukee 97 minuuttia, kyllä se on kyllä paskapuhetta, koska mä just kaappasin tämän, ja tää pysähty, nauha kesti ehkä se vähän reilu 80 minuuttia, eli siinä on kyllä levittäjä kyllä pistänyt 17 minuuttia omaa lisää tohon niin kuin takakanteen sitten, mutta ei se mitään, hei, don't get me wrong, koska niin kuin mun mielestä jos se on episodi elokuva ja pituus on 80 minuuttia, se on varsin siedettävä kyllä niin kuin istuminen kyllä sen läpi, että tää pitää kyllä niin kuin ehdottomasti vilkaista, joo. Tosiaan monet on sitä suositellut, joten nyt meikäläinen aikoo kyllä varmasti katsella se. Verivelka. Vittu, viime jaksossa mulla muuten oli joku video, missä niinku luki, että verivelka.
Joten niin kuin, tämä tämmöinen todella geneerinen titteli kuin verivelka on kyllä usein käsitelty kyllä, tai käytetty suomalaisissa videokaseteissa. Mitäs täällä sanotaan täällä takakannessa? Peter Mac, McAllister, Keith Carradine piinavat painajaiset lapsuudesta, tuntematon, joka antaa paketin vietäväksi isälle. Sokaiseva välähdys ja huumaava tuska. Isä pelastaa Peterin, mutta kuolee itse mafian lähettävän pommin räjähtäessä. Eräänä päivänä Peter näkee kasvot, jotka ovat tuntuvat tutulta. Kasvot ovat lapsuudesta, ovat tulikirjaimin syöpyneet Peterin painajaisin. Mies, pelätty mafiapäällikkö Kanjian, tuntematon, joka kauan sitten antoi Peterille paketin. Ja siitä voitte arvata, että kyseessä on kosto-elokuva. Joo. Jep, Keith Carradine, eli siis niin kuin, onko se sitten David Carradinen veli? On varmaankin. Ja onko ne sitten John Carradine on niiden äijä? Hei, heittäkää mulle vähän Carradinen sukupuusta tietoa, koska te aina katsojat tiedätte kauheasti kaikkia hyviä juttuja. Niin pistäkää tuonne kommenttikentään, että mikä nämä Carradinen suku sitten on. Mutta joo, tätä elokuvaa en ole nähnyt, mutta hei, tässäkin niin kuin kiinnitin huomioon positiivisen seikkaan. Pituus 1 tunti 16 minuuttia. Ui saatana, niin kuin, joo, sehän on hienoa. Niin kuin, sen tietää, kun alkaa katsoa, että okei, hei, vaikka taas kuinka paska, niin vittu, tää ei kestä kauan. Saatana. Tunti 16 minuuttia jaksaa vaikka päälteen kattella, päälteen seisten kattella. Käsillä seistä. Mitä päälteen seistä? Mistähän paskasta mä puhun taas? Voi vittu! Menee hermo, saatana. Ei vaan, ei me hermo, koska nyt on kyseessä Romuralli, Pierre Tornado. Siis, onks tää leffan nimi vai näyttelijän nimi? Pierre Tornado. Oliskin näyttelijän nimi, koska se olisi niinku kuulein alias kyllä ikinä, Pierre Tornado. Mutta se taitaa kyllä olla leffan nimi. Vaarallinen lasti superrekassa, poliisit ja gangsterit perässä. Ei ole kuin yksi keino selviytyä, kaasu pohjaan. Nonni, hei joo, tämähän vaikuttaa oikein hauskalta. Kuljetusliikkeellä on ongelma. Miten kuljettaa vaarallinen kuorma perille, ilman että poliisit, gangsterit tai kukaan muukaan saa siitä tietää? Hommaan tarvitaan täyskahjokuljettaja, joka ei osaa pelätä mitään. Didi on oikea mies tehtävään. Onkohan toi Didi, joka näyttelee Pierre Tornado? Pierre Tornado näyttelee Didi. Mutta hei, tässä lukee, että Didi Drives Me Crazy on alkuperäisnimi, joten niin kuin, kyllä, ehkä se voi olla ton näyttelijän nimi. Pierre Tornado. Mutta hei, hieno kans. Ja Castle video julkaisi, joten niin kuin varmasti aika niin kuin yleistä tai semmoista kurakasettia, mitä kukaan ei etsi. Mutta niin kuin, hei, tää näyttää nyt ihan asennekelalta kyllä. Toimintakomedia. Sitten, tääkin on ollut mulla joskus aikaisemmassa jaksossa aivan varmasti. Pretty Kitty, kaunis kitty, kissähäkissä. Mitä Killer Kitty, tappaja kissa. Boring. Tää on niin boring kansi kyllä. Ja boring julkaisija, big partner. Boring on kaikki. Ja tätä on niinku erittäin yleinen kasetti kyllä tää. Että niinku, tässä ei ole kyllä mitään kauheasti niinku juhlimisen arvosta kyllä tässä. Ja siis käsitelty aikaisemmin, joten niin kuin vittu, en mä jaksa siitä niin kuin sen enempää sitten höpistä todellakaan, en tosiaan. ENG, täyttä non-stop actioni, sähköinen ENG, anteeksi. Sarah Botsford, Mark Humphrey, Art Hindle, totuuden hetki. Okei, siis onks tää nyt, tää leffan nimi on totuuden hetki vai sähköinen ENG? Okei, ENG on ainakin niin kuin englanninkielinen nimi. Mutta, mikäs tää on? Making News. Kanava Kympilä on uutismaailman aggressiivisin pelkäämättömin tiimi. Kerta toisensa jälkeen ovat he ensimmäisten onnettomuuksien ja rikosten keskipisteessä, kunnes kerran he sattuvat ryöstöpaikalle ennen poliisia. He yrittävät kuvata tapahtumat, mutta joutuvat itse panttivangeiksi. Ryöstäjät ilmoittavat tappamansa jokaisen yksi kerrallaan, jos heidän vaatimuksensa ei suostuta. Kanava 10 yrittää juoneta tiimiinsä vapaaksi, mutta mitkä ovat seuraamukset? Okei. Semmonen filmi, ja julkaisijana on tosiaan joku L-media, se on kaas näitä sekundajulkaisijoita, mikä ei todellakaan niin kuin kaipaa kauheasti niin kuin syvempää esittelyä, koska se on ihan paskoa. Ja tää on varmaan aika keksinkertainen, varsinkin kun ikärajana on 14, niin ei kyllä, en varmaankaan, en innostu kyllä ihan hirveästi.
Mutta sitten voisin innostua kyllä mielelläni tästä elokuvasta. Oi, Bermudan kolmion salaisuus. Pahamaineinen Bermudan kolmio nielee sisäänsä laivat, lentokoneet ja ihmiset. John Cargo, Alan Boyd, Anthony Richmond, Encounters in the Deep. Ohjaus Carol and Ray. Anthony Richmond, eli onko tässä nyt kyseessä joku italialainen science fiction elokuva? Oi, olispa. Salaperäisen Bermudan kolmion alueella on kadonnut mystisellä tavalla niin laivoja kuin lentokoneita. Mitkä on näiden katumisten syy? Jokin merenalainen luonnonoiko, vaikka avaruudesta saapuvat UFOt? Retkikunta lähtee tutkimaan asiaa ja kohtaa matkallaan yllättäviä tapahtumia, aina vaanimaa kuolemaa. Okei. Joo, ja sitten niinku, tää on tää Beverly Hills Hollywoods. Mä oon aikaisemminkin tästä puhunut, mutta mitä vittua toi tarkoittaa? Beverly Hills Hollywoods. Town of Movie Stars. Sitten meillä on tässä tämmönen tähti. Tuon on ilmeisesti pitänyt kirjoittaa jotain, että nyt ui, vitu hyvä leffa. Ihan vitu jees. Mutta kannentekijällä on varmaan unohtanut, se on kattonut tai ja keksinyt sen takakannenkin tekstiä. Ja sitten se on ollut sulta, ei, sori. Mä en keksi tähän keltaiseen niin kun mainoskylttiin tähteen. Niin kun mä en keksi tähän yhtään positiivista sanottavaa. Jätetään se tyhjä. Niin, siinä varmaan käyn. Mutta joo, Beverly Hills Hollywoods on kyllä yksi näistä julkaisijoista, mikä on kanssa aika sekundaa. Mutta hei, katsotaan tässä niinku pituus 81 minuuttia. Ai, kyllä nyt on hyviä lyhyitä filmejä ollut. Joo, kyllä siis tää on varmasti tämmöstä roskaa, mitä mä haluan kyllä katsoa, että tää pitää ehdottomasti nähdä. Ui. Sitten, hei, ikkunanpesikijät, mehukkaat paljastukset. No niin, nämä on näitä englantilaisia seksikomedioita taas. Nämä on tää Confessions, ikkunanpesijän mehukkaat paljastukset. Olisikohan tää sitten joku Confessions of a Window Washer tai jotain semmoista, mutta näitähän on hirveä määrä näitä leffoja. Mulla on näitä autokoulun opettajan paljastukset, lomailijan paljastukset, mitä kaikkea paljastuksia näitä olikin. Että mulla muistaakseni taisi olla kaikki muut paljastukset kuin tämä, ja onneksi tääkin löytyi siitä. Hieno homma. Mä en ole yhtäkään näitä Confessions-elokuvia nähnyt, koska niin kuin nää ei nyt kauheasti puhuttele. Mä oon varmaan ihan karmeita, jos näitä kattelee. Mutta epäilemättä näillä kyllä on varmasti jonkin sorttinen kulttiseuraajakuntansa kyllä. Että siis nää tämmösen varmaan nykymittapuulla varmasti on kyllä aika kesyjä kyllä nää tämmöiset englantilaiset seksikomediat 70-luvulta. Mutta siihen aikaan nää varmaan oli tosi kova juttu. Nää on varmaan vähän niinku semmonen brittiläinen Uuno Turhapuro, mutta niinku tisseillä ryyditettynä. Se voisi ehkä olla semmonen oikea kuvaus aiheesta, joskaan mä en oo yhtään asiaan perehtynyt, mutta niin kuin mä tiedän, että siellä kotikatsomassa varmasti on monta tyyppiä, jotka on katsonut ainakin yhden Confessions-elokuvan. Joten kertokaa mulle, katsojat, kertokaa mulle, rakkaat katsojat, kannattaako Vilhon katsella Confessions-elokuvaa, mitään näistä? Odotan innolla kyllä niin kuin suosituksia tästä asiasta. Sitten mulla on joku tämmönen paskala ja paskaa, kusista vitun paskaa, vittu helvetin perseestä, saatana. L-Media joku tyrpänaamainen paskajulkaisu, vittu, tämmöistä vitun draama-elokuvasta, jonka nimi on David. Ja mulla on vaikka kuinka monta kertaa ollut David, on ollut näissä vittu jossain pusseissa, mitä mä sain tuolla. Se on aina tää, niinku, tää on joku tämmönen draama-elokuva, 14 vuotta ikärajasuositus. Ja tää on varmaan just semmonen TV-elokuva, mitä niinku, ei kukaan jaksa katsoa. Eikä jaksanut silloin katsoa, eikä jaksa nyt katsoa. Ja vittu voi olla, että jossain jaksossa mä oon aikaisemmin puhunut tästä. Ja nyt mä oon jo tässä vaiheessa mä oon puhunut siitä ihan liikaa. Niin kuin siis kasetti, joka ei varmaan voi heittää niin kuin suoraan vaikka tosta. Niin kuin vittu heitäänkö ikkunasta pihalle? Heitäänkö vittu? En mä kehtää. Joku voi nähdä, että mä heittelen täältä videokasetteja ikkunasta pihalle. Huhhuh. Menipä hermo. Mutta hei. Kaljahanat auki. Nyt näyttäisi olevan niin kuin vähän laadukkaampaa kasettia, eli Nordic Videon, joku tämmönen ilmeisesti kasarikomedia. Joo, vihdoin kunnon komedia, oluen ystävillä. Vihdoinkin elokuva, jossa pääosa näyttelee olut. Hei, sehän kuulostaa oikein hyvältä. Vapauden passaskin juo olut. Blake Teagarden Marshallin panimossa keksitään panna oluen lisäainetta, joka tekee ihmisestä olut hulluja. No okei.
I like it already. Ihmiset lopettaa tyystin kahvin juomisen, tee korvataan tölkillensä olutta, äidit alkavat tarjota lapsille muroja oluessa, olutmarkkinat räjähtävät ja Marshallin panimo pyörii vuorokaudet ympärinsä ja käärii kassansa oluen himoisten kansalaisten dollareita. Amerikka on tullut hulluksi, kaikki alkavat olla kännissä, jotakin on tehtävä, jotta kansa saadaan vierotuksi. Maasta löytyy vain yksi kyllin kova kaveri, joka pystyy ratkaisemaan lisäaineongelman ja selviytyä mahdottomasta tehtävästään suu kuivan. Tuon yhden miehen varassa on koko umpihumalaisen kansakunnan tulevaisuus. Hei, nyt kuulostaa ihan oikeelta. Oikeesti kuulostaa ihan hyvältä. Ja siis niin kuin harvinainen kasetti ja hieno kansi kyllä. Mä en muista, kenellähän tää just oli myynnissä tuolla huutonetissä, vai muistanko väärin? Tää taisi olla hintapyyti, oliko tässä parikymppiä, 20 vai 30 euroa kyllä. En tiedä, menikö se sillä kaupaksi, mutta niin kuin varmaa on se, että tää on kyllä vähän... siis ei varmasti niin kuin Nordicin kasetti, joka tuu kauhean usein vastaan. Se huono puoli näissä on, että ne on monesti näitä Made in Germany ja no okei, tähän on lyöty ikäraja päälle. Ja siis todennäköisesti se on Agfa vitu, tai kun toi vitu Basf, vaan mikä se on. Eli siis nämä on monesti tässä Nordic-videon sarjassa julkaistu kasetit, on monesti niin kuin, siis huonoille kaseteille taltioitu, ja ne on monesti huonossa kunnossa kyllä. Saas nähdä, missä kunnossa meikäläisen kaljahanat auki on sitten. Mutta niin kuin, ainakin, siis tosiaan, niin kuin kuten sanottu, niin kansikuva on mun mielestä niin kuin tosi upea ja niin kuin houkutteleva. Ja niin kuin premissi on kyllä niin kuin aivan crazy. Tämä ehdottomasti pitää katsoa, jos vaan... On, käy niin hyvä mäihä, että niin toisikin kunnossa toi kasetti. Toivotaan. Sitten hei, kuulkaa, Franco Nero, Barbara de Rossi, Franco Javarone, Havarone, Giallo Uhamada, Robert Barr, directed by Tommaso Dazzi, Timantti Jahti, Re Italia on tuottanut tämän elokuvan ja tää on... Hieno kansi ja mulla on se tuolla hyllyssä jossain. Mä en ole välttämättä kyllä niin kuin tässä ohjelmassa puhunut siitä, mutta hei, tämmönen on joku Franco Nero. Tämmönen timanttijahti seikkailuelokuva sitten. Race to the Danger. Franco on älykäs, mutta samalla hieman seikkailun halunen merimies, joka uneksii omasta pienestä baarista Tahitilla. Vanessa nuorin lahjakas näyttelijätär, joka suuri haave on omistaa pieni teatteri Broadwaylle. Molemmat tarvitsevat 10 000 dollaria toteuttaakseen unelmansa. Hetkinen. Ei varmaan riitä alkuunkaan kyllä niin kuin perustaa pientä Broadway-teatteria, niin kuin saada 10 000 dollaria. Niin kuin mä veikkaisin, että se on vittu, siis varmaan 1 000 000 dollaria ehkä voisi kuulostaa niin kuin realistisella siihen. Toki ehkä niin kuin Tahitille baarin perustaminen saattaa kyllä, siihen saattaa jossain määrin 10 000 riittää, mutta niin kuin, en tiedä. No, mutta anyway, tupla kappale, Franco Nero, ei mitään, nice one, en ole todellakaan kattonut, se on ollut hyllyssä varmaan. Ties kuinka monta vuotta, mutta eihän näitä kaikkia millään ehdi katsomaan. Sitten meillä on joku tämmönen susilauma, voitto, tappio tai kuolema. Heille se on saman tekemään. Claude Brasseur, Bernard Pierre Donadieu, Gerard Darmon, Niels Aberstra. Mitä vitun nimiä? Ketä nämä ihmiset on? Mistä maasta nämä tulee? Jostain niin kuin monimutkaisten nimien maasta. Mä en pysty edes sanoa. Niin kuin tää. Mun suomalainen kieli ei kyllä todellakaan taivu tähän paskaan. Mutta joo, amerikkalaisen kenraalin kidnappaus aiheutti koko joukon ikäviä ongelmia Naton päämajalle. Saksalaisen vastavakoiluosaston kun onnistuu kuitenkin selvittää, missä maassa kenraalia pidetään vankina. Turvallisuussyistä aseellinen hyökkäys on mahdotonta, koska maan osuutta tähän terroritekoon ei tarkkaan tiedetä. Tämän vuoksi käännetään seikkailijan agenttipuolelle, jolla on erikoinen kyky saada aikaan rauhoittumuksia Afrikan mantereella. Okei. Joku tämmönen kommandoseikkailu lienee kyseessä kyllä tässä Susilauma-elokuvassa sitten, joo. Joo, Scanboxin julkaisu. En ole aikaisemmin nähnyt, mutta tuskin on kyllä mitään kauhean kysyttyä tavaraa tämä. Ehkä en mä, on vaikea sanoa, koska en ole aikaisemmin nähnyt, mutta niin kuin, en mä usko. En mä tiedä tästä mitään. Niin kuin, siis ikäraja, mikä tässä on, ei lue ikäraja edes, mutta niin kuin, joo, siinä on K16 lätkä, eli siis niin kuin, elokuvatarkastamon hyväksymä. Joo, sitten meillä on Paholaisen voima, Flint Video esittää. Juu, tääkin on näitä tämmöisiä tuplia, se on ihan varmasti vittu. Missä, joo, jossain tuo hyllyssä, mä en nyt näe sitä missä se on, mutta aivan varmasti tää on tuttu kasetti kyllä.
Et voi paeta sitä, se löytää sinutkin, paholaisen voima. Jokin on tyhjentänyt Westonin kadut ilman motiivia, ilman armaa, ilman varoitusta, mikä tappaa Westonin asukkaita. No en mä tiedä, en mä tätä ole kattonut. Tämä on muuten Flint-video, tämä on aika samanlainen kansi leiskaltaan kuin toi Media Home Picture. Se on varmasti niinku samaa firmaa. Tai no oikeastaan varmaan kaikkien takana löytyy tämä Videograma, mikä on niinku Magnum-videonkin takana. Ja oliko VTC:nkin, mutta niinku joo, mistä niitä tietää. Noissa on niinku noin niin monimutkainen nämä julkaisu- ja brändihommat. Niinku mä en vieläkään ole mistään, en ole selvillä, että mistä on kyse. Paholaisen voimat, The Power, on eräs viime vuosien kohutuimpia ja jännityksellisimpiä horror-kokemuksia, mitä valkokankalla on nähty kautta maailman. Aika kovaa puhetta. Lieneekö paskaa vai totta? Mä vähän veikkaan, että ensimmäistä. Mutta mistähän näistä tietää? The Power on kyllä jotenkin jotenkin niin kuin se on geneerinen nimi, mutta mä oon melko varma, että mä oon nähnyt jonkun kasarileffan The Power-nimisen, mutta niin kun, en ole varma, onko se just tää. Mutta se on varma, että VHS:llä, mikä tuo jossain hyllyssä on, niin mä en ole sitä kyllä kattonut. Eli siis tuplakappale tässä. Hei, mä pistin nää, älä nyt, tää on tuplakappale, te hylly, tämä tässä. Joo, semmoista. Sitten meillä on tämmönen Echo Park, Tom Amadeus Hulse, vuoden parhaassa komediassa, unelmien kuva. Oh. Tom Hulse ja Sarah Day in Echo Park, Manson International julkaisu, Box Officen julkaisema. Ja Box Office, mä nyt varmaan toistan koko ajan itteeni, mutta Box Officen kanssa on näitä paskaläjä julkaisuja, mitä julkaisijoita, niin kun meillä on niin kun paljon julkaisuja ja kaikki on ihan paska. Tässä on hirveä määrä takakansitekstiä, mä en jaksa kyllä nyt alkaa lukea tätä Echo Parkin takakansitekstiä, mutta luenpa vaan tästä, että sydäntä sykähdyttävä, seksikäs, hillittömän hauska, Playboy kautta Times, The Evening Standard. Ajaa, ne kaikki on niinku kehunut tätä. No, se on varmasti niinku äärimmäisen hauska ja hyvä elokuva sitten tämä Unelmien kuja. Ei ole mitään tietoa sitten tosta. Ei sitten mitään. Superdiktaattori. Voitte kuvitella, ei mitään tietoa tämmöisestäkään, mutta hauska kansikuva. Ja tää on näitä Videotowerin julkaisuja, että niinku siis tosi marginaalin julkaisija on toi Videotower. Mulla vissiin on ehkä joku alle 5 Videotowerin julkaisuja kyllä, että niinku ei nää nyt ihan niinku yleisempiä oo, mutta ei nyt varmasti ole mitään älyttömän haluttuja. Suosikki diktaattori Loggerheads, starring Adriano Celentano, Amanda Lear. Crazy huumorin ystäville, uusi komedia, pääosassa Keski-Euroopan valovoimaisimmat iskelmätähdet. Okei, Keski-Euroopan valovoimaisimmat iskelmätähdet, no niin, tää kuulostaa piru hyvän. Adriano Celentano ja Amanda Lear. Toisin sanoen, koskaan ennen ei natseja ole pantu näin halvalla. Crazyä. Tämän elokuvan oikeuden omistaa Videotower. Okei, joo, eli siis iskelmätähdet. Olisikohan tämä joku italialainen komedia, koska niin kun italialaiset komediat on hirveetä kurapaskaa. Siis, jos olette nähneet semmoinen kuin Kyttäkoulun kahelit, niin tiedätte kyllä, minkälaisesta kauhusta mä puhun. Hyi helvetti. Mutta niin kun sen enempää niin kun väittämättä, niin en osaa sanoa tämän alkuperän maata, mutta siellä kyllä tavallaan tavattiin tehdä tämän tyylisiä filmejä kyllä Italiassa, että saattaa hyvinkin olla. Ei pysty katselemaan tuommoista. Ei millä. Kuuma puhallus. High Rolling. Joseph Buttons. Judy Davis. Gregory Taylor. No niin, Castle-video julkaisu. Sitten Tex ja Albi ovat kaksi nuorta kulkuria. Toinen näyttää itsensä nyrkkeilinä huvipaikoilla. Toinen hoitaa ampumakojua. He saavat tarpeekseen näistä hommista ja päättävät liftata Surface Paradisein, missä ihana rantaelämä ja kuumat tytöt odottavat heitä. No niin, toimintakomedia. Valmistusvuosi 1983. Pituus 87 minuuttia. Elikkä hyvin tyypillinen Castle-videon kasetti. En ole ikinä kuullut tästä leffasta.
jokseenkin viehettävä piirretty kansi ja tota noin, niin varmaan aika tusina julkaisu, joo. Mitä tästä nyt sen enempää sanoisi? Jos joku tietää ja välttämättä kokee hirveätä tarvetta kirjoittaa kommenteissa jotain kuuma puhallus High Rolling -elokuvasta, niin antakaa mennä, kuulkaa ihan varmasti. Se olkoon hyväksyttyä. Joo. Jep. Sitten mulla on vielä yksi Castle-videon toiminta tai crazy komedia. Screen Test, K18 oikein, no jopas nyt on kova. Jonkun Sam Austerin ohjaama komedia-elokuva, jossa näyttelee joku Michael Alan Bloom. Mitä? Joo, ei mitään, joo. Kuinka neljä kaveria huomaavat, tässä onkin kyseessä, onkin varmasti hyvä elokuva. Nyt on kyllä kyseessä tämmöinen seksikomedia kyllä sitten, joo. K16kin oikein saatu ikärajaksi tähän. Kuinka neljä kameria huomaat keinon, jolla on naisia, on helppo iskeä. Tää ei ole mun änkytystä vaan kuitenkaan väitteeksi, mutta niin kuin, jolla naisia on helppo iskeä. He keksivät tekeytyä elokuvatuottajiksi ja pyytävät tyttöjä koekuvauksiin. Menestyt yllättää kaverit, kun toistaan hemaisempia tyttöjä tungeksi kuvauksia, he ovat valmiita tekemään mitä vain. No ainakin melkein saadakseen tähtirooli. Tekniikassa on kiinnostava pikkujuttu. Filmitön kamera. No niin. Jep, tässä näyttäisi olevan paha enteisesti kyllä värikopiokansi, mikä on aina valitettava miinus, mutta joo, siitä värikopiokansi, mutta niin kuin ei nyt mahda mitään ja tuskin tässä nyt ihan älyttömästi menetetään nyt ihan mitään niin kuin elokuvataiteen riemuvoittoa taikka niin kuin superharvinaista kasettia, mutta semmoinen siinä nyt sitten on, joo. Jep. Sitten vielä yksi elokuva ennen supersäkkiä, jossa on hieno teos taas. Mutta tämäkin on hieno teos. Rosemary's Baby, Rosemaryn painajan. Roman Polaskin mestariteos, kauhuelokuvan klassikkoja. Ja ei kerrankin kansi ei puhu paskaa, sillä tämä on kyllä yleisesti varmaan pidetty kyllä niin kuin yhtenä niin kuin hienommista kauhuelokuvista. Tässä on kyllä siitä vähän aikaa, kun olen nähnyt tämän viimeksi muistaakseni joku TV-näytös, minkä mä oon katsonut. Ja totta, no niin hyvähän se on kyllä. Mun täytyy ehdottomasti katsoa tää uudestaan, mutta mä en ole ihan varma, haluanko mä sitä VHS:ltä katsoa, koska niinku vaikka mulla on paljon VHS:iä, mutta niinku jos esimerkiksi Blu-ray on helposti saatavilla, mä mielelläni näin niinku ennen kaikkea elokuvan ystävänä mielelläni katson sen parhaassa mahdollisessa formaatissa. Ja tässä tapauksessa mä tarkoitan parhaalla mahdollisella formaatilla sitä, että siinä on paras mahdollinen kuva ja ääni. Niin, jos semmonen löytyy, niin mieluummin ehkä semmoistena katon, varsinkin tämmöiset vähän laadukkaammat elokuvat. Mutta jos ei löydy, niin ei se kyllä mulle VHS:kin kelpaa. Elokuva nyt ei välttämättä sen kummemmin esittelyä kaipaa, mutta tota, kyseessähän on siis, kuten huomaatte, myyntikasetti. Kick-video, Esseltä video, mikä lie myyntikasetti, joten se ei nyt varmasti ole kauhean harvinainen. Mä tiedän, että tässä on keltakasettinen. Keltakansinen vuokrakasettikin, mutta niin kuin se on varmasti astetta harvinaisempi ja sitä mulla ei ole. Mutta jos kerta haluaa katsoa vaan elokuvan, niin kyllähän siihen, että myyntikasettikin riittää ihan varmasti. Jees, siinä oli Rosemary's Baby ja sitten on jälleen kerran aika katsoa, mitä supersäkistä löytyy. Joo, ehkä mun ei tarvi joka jaksossa aina niinku erilaista uijui äänähdystä keksiä kyllä. Te varmaan niinku tajuatte, että kyseessä nyt on hieno kasetti. Eli Western Video Internationalin julkaisema The Company of Wolves, eli Sudet tulevat. Jep, eli kyseessähän on ton Neil Jordanin ohjaama ihmissusielokuva vuodelta, oliko tämä nyt 86 lukee takakannassa, joo. Mutta kyseessähän on siis niin kuin brittiläinen elokuva, ja se mikä erottaa tämän niin kuin kasari-ihmissusielokuvista on, että tämä on niin kuin enemmänkin tämmöinen aikuisten satu kuin sitten taas tämmöinen varsinainen kauhuelokuva. Minä olen tämän kyllä nähnyt, mutta siitä on jo vähän aikaa. Mä en yhtään osaa sanoa, oliko tämä nyt niin kauhean hyvä vai oliko se huono.
Se on ihan varma, että mulla on varmaan sen joskus viimeisen nähnyt silloin, kun tuli toi Future-filmin DVD, ja se on varmaan tullut jo yli 10 vuotta sitten. Mä oon sen varmaan silloin kattonut, ja mulla ei ilmeisesti enää sitä DVDtä ole, että mä oon varmaan jossain hyllyn tyhjennyksessä vienyt sen pois, eli se kertoo vähän siitä, että en välttämättä ehkä pitänyt siitä niin kauheasti, mutta ehdottomasti haluan antaa sille uuden mahdollisuuden, koska mä muistelin, että tää oli visuaalisesti aika kiinnostava, vähän sellainen niin kuin tahalteen tehty, sellainen sadunomaisesti ja muovisen näköiseksi, ja siinä oli näitä aika groteskia näitä ihmissuudeksi muuttumisefektejä kyllä, että mikä on aina kyllä hyvä suola näissä 80-luvun ihmissuusifilmeissä, mutta niin kuin todellakin haluaisin korostaa sitä, että tämä ei ole niin kuin varsinaisesti mun mielestä kauhuelokuva, vaan niin kuin tämmöinen aikuisten synkkä satu. Se on vähän tämmöinen punahilkasta tulkinta sitten, joo. Ja ehkä se, niin kuin sen takia mä oon varmaan aikanaan sen DVD vienyt pois, kun että tämä oli vähän liian semmoinen satumainen tai jotain semmoista, mutta niin kuin, kuitenkin. Jos menet johonkin pienehköön metsikköön tänään, The Company of Wolvesin, takaamme sinulle suuren yllätyksen. Tässä filmissä virtaa suoraviivainen seksuaalinen mielikuvitus, ja siinä on paljonkin Little Red Riding Hood ja Werewolf-legendoja. Tule sinäkin maagiseen salaperäisen maailmaan, jossa pikkutyttöjen pitää varoa miehiä, joiden silmäkarvat ovat kasvaneet toisensa kiinni. Miehet muuttuvat susiksi karmeimmin ja kauheimmin kuin koskaan. Painajaisunissa voisi tapahtua ja kauheimmin kuin sekä The Howling että amerikkalainen ihmissusi Lontoossa filmeissä. Miten toi oli niin hankala? Miehet muuttuvat susiksi karmeimmin ja kauheimmin kuin koskaan painajaisunissa voisi tapahtua ja kauheammin kuin sekä The Howling että amerikkalainen ihmissusi Lontoossa filmeissä. Aika monimutkainen lause kyllä. Joo. No, se siitä. The Company of Wolves sisältää hämmästyttäviä visuaalisia kokeiluja ja se on todella ainutlaatuinen ehdottomasti yksi fantastisimmista filmeistä, mitä tulet koskaan näkemään. Joo, uusin seksuaalinen himo, pelottava, vaarainen, viettelevä, epäihmisen humoristinen, Sunday Express. Nonni. Semmonen tarina takakannessa. Ja hei, tää on erilainen versio Western Internationalin julkaisusta, mikä on esimerkiksi Fix-galleriassa. Tää lukee tää nimi, The Company of Wolves. Ja mikä muuten löytyy tuolta mun videospacestäkin, niin siinä lukee semmoinen, se on semmoinen kansi, missä lukee sudet tulevat, siis niin kuin kyljessä ja tässä on kirjoitettuna toi suomeksi toi, mutta mä en tiedä sitten, niin kuin, onko tää nyt kauheasti väliä, muutenhan nämä kannet on ihan samanlaiset, paitsi että lukee, erotuksena on se, että niin kuin lukee englanniksi toi nimi sekä kannessa että kyljessä. Jep, mutta siinä on hei, The Company of Wolves, yes, ui, on ollut pitkään kyllä niin kuin hankintalistalla, nimenomaan Western Video Internationalin julkaisuna, ja siinä se on. Mä itse ostin sen harvinaisten VHS, DVD, ei VHS, Laserdisc Beta, palstalta, tästä on jo aikaa sitten, varmaan keväällä, mutta nyt vasta tehtiin sitten viimeinkin kaupat, kun odottelin, että jos tulee jotain muutakin hyvää, ja kyllähän siellä on, tällä samalla myyjällä on paljon hyvää kamaa ollut, mutta niin kuin mä oon vähän ollut ehkä laiska huutamaan tässä viime aikoina, mutta niin kuin, varokaa vaan, I will be back. Yes. Mutta hei, kuulkaas, ystäväiseni, nyt ollaan reilusti yli 30 minuutin, on aika lopetella tätä. Muistakaa ensi viikolla, todennäköisesti on live-lähetys, tai jos ei ole, näette aamulla uuden unboxerin. Mutta kiitoksia, että jaksoitte katsella tänne asti. Minä kiitän kaikkia, jotka ovat niin urhoollisia ja kasettien ystäviä, että pystyvät aina katsomaan koko kokonaisen spektaakkelin alusta loppuun asti. Yes! Pistäkää tykkäyksiä, pistäkää kommentteja ja muistakaa jakaa. Ja keep it real, go to video space and fuck yeah, have fun. Yeah!